Moi. Pahoittelut heti alkuun. Mulla astianpesukone pyörii tuossa selän takana. Voi vähän kuulua videolla. Ja toinen juttu on se, että aurinko on justiin laskemassa. Itse asiassa se laskee puolen tunnin päästä. Mulla on uusi lelu. Kuunnelkaa. Kello on 6.02. Eikö sepä? Nyt olisi tarkoitus puhua näistä. Task-systeemi on mun mielestä jotenkin kuvaavampi sana kuin tehtävä järjestelmä. Elikkä tämmösiä kortteja, missä on tämmöisillä mini-postit lapuilla erinäköisiä tehtäviä ja sitten niitä lätkitään tonne kalenteriin. Mutta ensiksi aloitetaan nyt siitä, että kerro vähän, että mä oon siis itse tehnyt nämä ja idea on alun perin Instagramissa sellainen kuin Maddie Plans. Se myy näitä kortteja. Eli tekee nämä tarrat ja laittaa ne tähän kortille. Olikohan sillä, että 3 euroa per, ei kun dollaria per kortti. Ja sitten se myy niinku semmoisia 5 kortin sarjoja. Se on niinku $15 oli ne kortit mun mielestä. Jos ei se nyt ole muuttanut hintoja, mä nyt oon hetkeen seurannut, että minkälaisia päivityksiä se on tehnyt, mutta tässä on siis kortti ja postit ja sitten on toi tekstitarra. Ja tosiaan hän ei lähetä ulkomaille, vaan jenkkeihin, niin siltä ei voi nyt tänne koti-Suomeen tilata. Ja sitten toinen mä yritin kysyä siltä, että jos se voisi niinku kertoa, että mistä se on saanut kaikki noi eri komponentit tohon korttiin, että jos mä voin sitten itse tehdä täällä, mutta hän ei suostunut jakamaan tätä infoa, joten sitten eräs ystävällinen tyttö laittoi mulle DM:ää tuolla Instagramissa, että hän on tilannut täältä ja täältä ja sitten tämmösiä ja tämmösiä. Ja sitten niillä samoilla hakusanoilla sitten etsin itselleni sopivia juttuja. Että esimerkiksi nämä kortit nyt tuli tämmöisessä 100 kappaleen pakkauksessa AliExpressistä. Ne on siis tämmöisiä niin kuin käyntikortteja. Näihin olisi saanut vaikka printata jonkun, jos olisi halunnut. Jos olisi ollut joku kuvatiedosto, niin näihin olisi saanut printattuna jonkun kuvan. Esimerkiksi jos olisi joku nettikauppa, niin kuin toi Charming Plans esimerkiksi, kun se tekee näitä, niin mä oon katsonut, että sillä on semmonen, mä en tiedä onko se nyt justiin tämmösiä samanlaisia, mutta sillä lukee sen logo täällä alareunassa, semmosia käyntikortteja. Mutta ihan jollakin kuvatiedostolla, mitä nyt itsellä sattuu olemaan, niin näihin saa painattaa ne. Mä ihmettelin, että miksi näin lähde liikkeelle alista millään, ja sit mä hoksasin, että mulla oli AliExpressin siellä sovelluksessa oli viesti, jossa ne kysyy, että haluatko sä nää niinku plankkona ilman mitään painatusta. Ja kun vastasin, että kyllä haluan, kiitos, niin sitten ne lähti saman tien. Näissä meni pari viikkoa, kun ne tuli. Ja nää tosiaankaan on niinku käyntikortin kokoisia, mutta nää ei oo semmosia niinku pankkikorttivahvuus, että nää on vähän tämmösiä niinku taipuisampia, mutta ihan niinku sturdy. Miksikä sitä nyt sanot? Vakaa. Että ei tätä nyt kovin helposti ainakaan hajalle saa. Elikkä tämmösiä tarvitaan. ID card. Blank ID card nimellä mä alun perin hain. Ja sitten se jotenkin siitä niinku kulkeutui näihin käyntikorttisysteemeihin. Mutta sehän aloitti Madikin semmosella valkoisella ID-patchillä. Semmosella kortilla, mihin se laittoi näitä. Nyt sillä on käytössä kirkkaat, että nämä on tämmöset niinku huurutettulla siitä tämmönen frosted pinta. Nää ei oo ihan läpinäkyvät. Sitten toinen juttu, mitä tarvii, niin on nämä postit laput. Mulla nyt on tässä tämmönen kuin Kokofusen, Kanmido Kokofusen. Nää on eBaystä. Tää on joku film. Mä voin nyt katsoa mun puhelimesta, kun mä sillä kuvaan, mutta tää on joku filmjuttu nimellä. Elikkä nämä on tämmöisiä tosi ohuita, vähän läpikuultavia, tämmöisiä niin kuin liukaspintaisia. Niin näitä tilasin. Näitähän postitilla on omia ja vaikka millä, mutta näissä nyt on
paras ominaisuus on se, että nämä liimautuu monesti uudestaan ja sitten nämä niinku tälleen asettuu litteenä, että noi postit laput, niin musta tuntuu, että ne alkaa vähän tälleen niinku törröttää. Ja sitten se ei ole kiva enää, ne ei enää sujahda tonne kivasti, kun ne jää kiinni joka paikka ja niin edespäin. Elikkä nämä on tälleen niinku litteet. Ja niin näitä tarvii. Näitä mulla on tulossa munkinlaisia, mutta ne ei ole vielä saapunut. Mä en tiedä, mihin ne on jäänyt jumittaan, kun ne lähti ennen näitä, mitkä nyt tuli. Ja nää tuli tosiaan eBaystä, mä en nyt muista hintaa. Mä yritän saada linkattua ne tonne alas, mutta tässä tuli niinku kahden pakkaus. Ja montakohan, lukeekohan täällä määrä jossakin. En ihan ymmärrä tätä. Olisiko tää nyt Japania? Näihin tosiaan pystyy käsinkin kirjoittaa, josta päästäänkin sitten tähän seuraavaan tykötarpeeseen, eli nämä tekstitarrat. Eli jos ei ole konetta, jolla tehdään näitä, niin näihin postit-lappuihin pystyy vaikka kädellä käsin kirjoittaa jollain kivalla kynällä. Yes. Eli nämä nyt mä oon tehnyt tämmöisellä Brother P-Touch 1080 masinalla, jossa täältä saa valita fontin koon ja fontin ja kursivoidun ja boldatun ja niin edespäin. Mä en nyt muista niitä asetuksia, mutta se on toi pienin kirjain koko ainakin. Ja sitten täällä oli jotain leveys ja tyyli ja sitä sun tätä tarran pituus ja niin edespäin. Mä oon tulostanut ne tälleen niin kuin pitkänä pötkönä, koska muuten se tulostaa aina tämmöiset tyhjät päät jokaisen sanan viereen. Jos sä yksitellen tulostat, niin mä oon tälleen pötkössä. Olisiko mulla kolme tyhjää tuossa välissä aina. Niin pitkässä pötkössä tulostin niitä sanoja ja sitten vaan leikkasin ne pienemmäksi ja liimasin tähän tarralle. Ja sitten tosiaan clear pitää olla se teippitarran. Niin tämän mä ostin Klaas Olssonilta, oli 9,90 tämä teippikasetti. Ja täältä näkee täältä masinan takaa. Täällä on nyt sisällä valkoinen. Mutta tosiaan kirkas, niin ei näy sitten tässä kortin päällä se valkoinen tarra erikseen. No sitten ihmiset vähän ihmettelevät, no miten näitä nyt käytetään. Mäkään en ole siis kerennyt käyttää, kun vasta sain ne tehtyä. Mutta sitten poketissa on aika minimaalinen tämä kirjoitustila, kuten huomaatte. Tähän ei niin kauheasti mene. Sitten kun on semmoisia asioita, mitkä toistuu niin kuin viikosta toiseen ja päivästä toiseen. Mitä näitä nyt voi olla? Voi olla. Kaikista vaikeinta tässä hommassa oli keksiä niin kuin nämä. Sori, tämä kamera heiluu, kun se on mulla tässä sylissä. Kun mä heilun, niin sekin heiluu. Niin vaikeinta oli keksiä noi kategoriat, että mitä sitä nyt sitten niin kuin laittaisi noita tekstejä noihin kortteihin. Että voi olla siivousta ja voi olla läksyihin ja sosiaaliseen mediaan ja harrastuksiin ja koulunkäyntiin liittyviä taskeja. Hygieniaan tai tämmöisen kauneudenhoitoon tai mihin nyt vaan. Mä nyt voin vilauttaa näitä mun kortteja. Eli mulla on lasten koulujutut, jos pitää olla liikkakamat tai eväät tai pyörä tai sitten jotain maitotötteröitä tai sitten jotain allekirjoituksia, niin mä tein tämän. Nyt esimerkiksi lapsilla on ensi viikolla joka päivä melkein uintia. Niin pitää olla liikkakamat eli uimakamat ja sitten yhtenä päivänä ne meni niin myöhään uimaan, että sitten voisi olla niinku evästäkin jo mukana. Ja sitten Noa pitää yhtenä päivänä pyörällä. Niin sitten totakin voi käyttää. Sitten kun mä kuulun naisvoimistelijoiden johtokuntaan niin, ja olen sihteerinä, niin mä teen esityslistat ja olen myöskin kirjanpitäjä. Ja sitten teen pöytäkirjat. Mua niin harmittaa, mä oon ohi vaihtaa tossa pienen öön. Se on niin kuin pöytäkirja. Mutta en raskinut tehdä uutta. Mä sitten jossakin vaiheessa, kun mä tulostan uusia, niin sitten siihen samaan syssyyn teen uuden tommosen. Ja sitten jos pitää tulostaa vaikka jotain tiliotteita tai jotakin semmoista. Niin. Tai sitten vaikka inserttien tulostamiseen, jos tarvii jotain uusia, niin sitä voi käyttää. Sitten tässä on
että mä muistaisin, mä oon todella huono näissä jutuissa. Niin kuorinnassa ja muissa, niin sitten mulla on täällä itse asiassa on kasvonaamio myöskin. Että mä yritäisin vähän niin kuin hoitaa tätä naamaani. Tässä ei enää olla niin nuoria, että pikkuhiljaa rupeaa tulee ryppyjä ja kaikkea muutakin. Niin. Että vähän hoitais ihoa. Niin sitten mulla on kuorinta ja sitten toi kasvonaamio ja sitten on kynsihuolto ja hieroja, että jos pitää varata aikaa, niin sitten niistä muistutus. Ja sitten tää on tärkeä. Tietysti itse asiassa tänään käytiin kirjastossa ja nyt mun täytyy laittaa ainakin se seuraava eräpäivä ylös, että mä muistan taas palautella niitä. Ja sitten sille viikolle, kun on se kirjasto eräpäivä, niin sitten mä laitan tämän lapun tästä. Ettei sitä aina tarvitse kirjoittaa joka kerta uudestaan. Ja sitten tosiaan tää neljäs on sosiaalisen median, eli tästä nyt puuttuu noi YouTube ja Instagram. Ja sitten tuossa on vielä yksi tyhjä, missä ei nyt tällä hetkellä ole mitään. Sitten mulla oli vielä näitä, mutta mä ootan niitä mun viimeisiä lappuja, koska tästä loppuu värit. Tässä oli vaan 4. Ja nämä on siis tosiaan värikoodattu vielä, että sosiaalinen media vaaleanpunainen ja nämä huoltoasiat on harmaat ja naisvoimistelijoiden jutut on keltaisia ja sitten lasten jutut on sinisiä. Elikkä näissä on sitten vielä niinku värikoodijärjestelmä. Niin näistä teen sitten vielä omansa. Niin, sitten miten näitä nyt käytetään? Toki jos sulla on iso planneri, niin näiden käyttäminenhän nyt ei ole niin olennaista, koska sitten sä voit vaan kirjoittaa kaikki, sulla on siellä paljon tilaa. Mutta sitten on myös niitä, jotka ei vaan halua kirjoittaa. Niin sitten voi semmosetkin käyttää. Elikkä tätä nyt, tää on mun Today-merkki, mutta noi jenkit käyttää semmoista sanaa kuin inbox. Että niillä on joko täällä ensimmäisenä tommonen inbox dashboard, tai sitten täällä kuluvan viikon keskellä jossakin, missä niitten nyt pitääkään tätä jonkun tämmösen välilehden välissä. Esimerkiksi tohon food-kohtaan voisi, jos olisi jotain food prep tämmöisiä stikinoutseja, niin ne voisi laittaa tähän, säilyttää tässä ja sitten laittaa täältä oikeaan kohtaan aina sille viikolle. Niin, totta kai ruokajutut on sitten kans yksi, mistä voi tehdä omat kortit. Riippuu vähän, että mitkä on ne omat intressit. Niin, sitten mä laitan tähän tämän viikon tähän inbox dashboardiin, miksi tätä nyt sanotaankaan, niin se sillä viikolla akuutit mitä nämä on? Postit, laput. Ja sitten mä aina kun mä aukasen tämän aukeamaan, niin sitten mä näen, että ai niin, että mun pitää tehdä kasvonaamio tällä viikolla. Ja sitten kun mä oon tehnyt sen, nyt en vielä ole, mutta otetaan tää nyt tästä niinku pois. Ja sitten mä otan tämän ja paan sen tänne korttiin ja paan kortin tänne taskuun. Ja sitten kun se on taas seuraavan kerran ajankohtainen, niin sitten mä taas otan sen täältä, että no niin, tässä taas viikonloppuna voisi laittaa kasvonaamio. Ja sitten tällä viikolla mun pitäisi nyt muistaa laittaa tää YouTube-video. Itse asiassa me ollaan varmaan Hanne-Marin kanssa myös pari haulia kuvaamassa tuossa huomenna. Ja sitten sunnuntaina pitäisi muistaa laittaa viikko aukeamakuvaa ja muutenkin viikolla. Viikolla sitten ehkä joku kuva. Tämmöisiä sitten nyt kun mennään ensi viikkoon. Niin sitten mä siirrän tän tänne ensi viikon kohdalle. Sitten mä laitan tänne. Tää voisi toimia esimerkiksi silleen, että kun ollaan, paitsi että kun mulla on tää niinku alkuviikko täällä ja loppuviikko täällä. Mutta jos tois silleen, että alkuviikko tässä ja loppuviikko tällä sivulla, niin voisi vaikka tälle puolelle laittaa niinku tähän maanantain kohdalle tälle alueelle. Sitä päivää koskevat ja seuraavaa päivää koskevat ja niin edespäin, mutta voihan tämä tietysti toimia silleenkin, että yläreunassa on alkuviikkoa ja alareunassa loppuviikkoa koskevat. Mutta täältä nyt esimerkiksi sitten laittaisin tästä, että liikkakamat mukaan, sitten pyörä mukaan. Tokikaan ei tietenkään pakko laittaa tälle, että voihan sen laittaa vaikka tänne maanantaille, tohon noin, että maanantaina pitää olla jollakin pyörä. Mulla on sitten ne täällä lasteen insertissä vielä sitten erikseen
Maanantaina 8. päivä Noa pyörällä. Aavalla uintia. Eikö Noalle aavalla uintia? Että täältä voi sitten vielä tarkistaa, että ketä se nyt sitten koski, jos mulla lukee tässä vaan pyörä. Mutta kyllä mä nyt yleensä muistan tästä jo, että okei, että niinhän se olikin. Että niillä on retki johonkin. Ja nämä on kyllä tosiaan niin kuin vaikuttaa laadukkaalta nämä. Tuollahan on tuolla My Indie-koulu, eli niitä Jibunin tämmöisiä, mutta ne on ehkä vähän kapeampia. Tanja lupasi niitä lähettää mulle, että mä en ole vielä ainakaan saanut niitä, että en ole päässyt testaamaan livenä, että minkälaisia ne on, mutta ne vaikutti kyllä ihan asiansa ajavalta. Mutta näin näitä siis käytetään. Jos sulla nyt on vaikka, että leikkaa koiran kynnet, niin sehän nyt ei ole niin, niin päivän päälle. Niin sit se riittää, että se on vaan niin tässä muistuttamassa tällä viikolla. Silloin sulla ei tarvitse aina kirjoittaa sitä. Ja sit sä pystyt sen helposti siitä, että okei, jos et sä nyt tehnyt sitä tällä viikolla, niin se ei lue sulla tossa. Vaan se on sulla tässä niin siirrettävissä. Niin sit sä vaan siirret sen seuraavalle viikolle. Tai se pysyy tässä dashboardissa niin kauan, että se on suoritettu ja sit se siirretään pois. Mutta tosiaan en tiedä, toimiiko tämä mulle ja kenellä tämä nyt sitten toimii ja kenellä ei, mutta ainakin haluan testata, koska tosiaan tässä on nyt vähän tilaa. Mua harmittaa, kun nämä mun kaikki tarratkin, niin aika moni on aika liian isoja tähän viikkoon aukeamaan. Tai sitten pitäisi olla sille, että päiväsivulla insertit, mutta kun niitä tulee niin hirveästi niitä papereita. Siis ei puhettakaan, että tämä mahtuisi kiinni, jos mulla olisi niin kuin päiväsivulla insertit täällä. Niin tämmöistä nyt testailen. Niin mä ajattelin, että tehdään pieni arvonta. Mä en nyt mainosta tätä mitenkään, että ne nyt, jotka malttaa katsoa tämän, niin sitten tietää asiasta. Mutta mä ajattelin, että mä arvon 4 kortin setin jollekin osallistut, jos olet kiinnostunut. Elikkä osallistut arvontaan kommentoimalla alas, että osallistun arvontaan. Ja edellytyksen on, että olet meidän kanavan seuraaja siis. Ja sitten voittaja saa itse valita kategoriat ja tekstit, mitkä haluaa. Värit on nämä 4. Näille 4 värille teen. Ja sitten voittaja saa itse sanoa, että montako tekstiä per kategoria. Tähän mahtuu mun mielestä 5. Että ei enempää kuin 5 per kategoria, niin mahtuu tähän kortille. Ja sitten postitan 4 korttia voittajalle. Aikaa on X määrä, sitten kun mä päätän, että nyt mä arvon, niin sitten mä katson kommentit, ketkä on kommentoinut, että haluan osallistua arvontaan. Jos siellä lukee vaan, että voi ku kiva idea, niin se ei ole vielä arvontaa osallistuminen. Et siinä täytyy lukea erikseen, että osallistun arvontaan. Ja sitten voi kommentoida jotain muuta, jos on jotain asiaa, mutta siinä täytyy olla maininta, että tämä on arvontaan osallistumiskommentti, koska sinne voi sitten joku kommentoida semmoinenkin, joka ei halua osallistua arvontaan, mutta haluaa sanoa jotakin tästä mun sekavasta videosta. Niin. Eli ehtona on se, että sun kommentissa lukee osallistun arvontaan ja että olet kanavan tilaaja. Semmosta. Nää näistä korteista. Tosiaan huomenna varmaan Hanne-Marin kanssa sit kuvaillaan lisää. Se on nyt vähän huonossa jamassa, kun sillä on flunssaa puskee ja se ei oikein saa nukuttua, kun se on niin tukkonen. Niin se ei tänään sitten päästykään kuvaamaan. Mutta nyt voin tässä samalla näyttää, kun ollaan kerta linjoilla, niin mä oon koristellut nämä mun kuukausia aukeamat tälleen miniisti. Niin näihinkään kauheasti mahu. Kauheasti mahukkamaa. Mutta näistä nyt tuli tämmöset. Täällä nyt ei ole tekstiäkään vielä hirveästi. Tämä on ainut paikka, missä mä oikeastaan tätä vashia pääsen käyttämään, niin pakko niitä nyt oli johonkin tunkea. Niin no hoboa tietysti lisäksi, mutta sitäkään mä en oikein kerkeä tehdä. Jepulis. Niin ja kattokaa, kun mä kämmäsin. Todella ärsyttävää. Ei tuolla, kun tuolla. Mulla on aina niinkö ruoka- ja treeniseuranta tälle erikseen, niin mulla vaihtuu tässä kuukausi. Menepäs sinä nyt siitä. Tässä on lokakuu ja tässä on syyskuu, niin mä vahingossa tänne lokakuun puolelle rupesin täyttää syyskuun viimeistä viikkoa.
sitten kun se on liimattu tähän kansilehteen, niin mä en voi siirtää sitä tonne edelliselle viikolle, siis tänne syyskuun puolelle, kun tässä on niinku erikseen syyskuu ja lokakuu. Nyt mulla on lokakuun alla syyskuun viimeinen viikko ja mua vaivaa ihan törkeästi. Kun se tarkoittaa sitä, että mun pitäisi leikata uusi tämmönen ja uusi tämmönen ja sitten hävittää nämä kaksi ja tehdä uudet näistä. Liikaa vaivaa. Maybe someday. Mutta tässä nyt ollaan menossa tällä viikolla. Mä en oo syönyt tänään oikein vielä mitään järkevää ja kello on jo 6. Jes, mutta se on kuulkaa auringonlasku. 15 minuutin päästä mulla loppuu valo. Tääkin jäi jostain välistä. Mutta jos haluat tässä kortit itsellesi testattavaksi, niin kommentoi osallistuvasi arvontaan ja mieti omat kategoriasi valmiiksi. Mä en jossain randomissa kohdassa joku kaunis päivä sanon, että nyt arvonta on päättynyt ja valitsen sieltä voittajan. Ja sitten huomenna, kun meillä on se unboxing, niin sielläkin saattaa olla luvassa jotain arvontaa. Katsotaan, että kannattaa pysyä kanavalla. Ja tosiaan, osallistuin Simply Glitter, eikö Three Glitter Piece Insta-kisaan ja jäin 10 äänen päähän voitosta, joten ei nyt valitettavasti päästä arpomaan Simplin, eikö Three Glitter Piecein klipsua teille, mutta ehkä jos mä saan otettua kivan kuvan tässä kuussa, niin sitten pitää yrittää osallistua arvontaan uudestaan. Yes. Mutta, ja näitä kun tosiaan nyt on näitä kortteja, mä oon nyt tästä ehkä jonkun parisenkymmentä myynyt reilu, mutta näitä kyllä on vielä, että jos joku haluaa itse askarella eikä onni suosi arvonnassa, niin laittakaa viestiä, niin mä vielä muutamalle tästä pystyn myydä näitä kortteja. Ja sit hei, mä et päässytkään lopettaa. Toinen juttu, mihin näitä voi käyttää, niin on vasisample-pyöritykseen. Nämä on tosi käteviä, nämä on siistejä ja kauniita. Toki pelikorttikin ajaa asiansa ihan vallan mainiosti, mutta se ei ole niin kaunis ja se tämmöinen esteettisesti kiva. Että tähän tarttuu varmaan silleen just sopivasti, että se irtoakin siitä. Voin kyllä ihan ehdottomasti suositella myös siihen tarkoitukseen tätä. Elikkä jos ei noista task-korteista nyt niin perusta eikä ole innoissaan, niin myös siihen vasisample tarkoitukseen nämä sopii erinomaisesti. Et kunhan mulle nyt tästä semmoinen 240 sanotaan jää, niin loput joutaa kyllä. Ja jos joku haluaa, että mä teen ihan rahaa vastaan tollaiset kortit, niin voidaan neuvotella. Laittakaa mulle Messengerissä viestiä, niin jutskataan. Katsotaan joku sopiva hinta. Ei se Mädi ainakaan vielä patentoinut näitä, että ei se voi ainakaan mua kieltääkään tekemästä. Ja tosiaan, kun ei se itse nyt tänne Suomeen lähettele, niin ei voi valittaa. Vaikka hänen idea nyt vähän niin kuin onkin. Mutta nyt mä lopetan. Kiva, jos jaksoit katsoa näin paljon, näin pitkälle. Moi moi!